Nyt ei pyörällä. Nyt kävellään vaihteeksi. Kaljamahan sopi liikuntaa. Kyllä vain. Kuntoradalla. Tästähän tulee se eräs sangen kuuluisa video mieleen. Kun kuntoradassa puhuttaa. Joku toi sinne jotakin sinne kuulumatonta. Joo, mutta ei siitä sen enempää. Nyt läskimaha lähtee juoksemaan, ainakin vähän matkaa. Mutta me kyllä hölmöä pitää kameraa samalla kädessä. Palataan. Joo. Housut tippuu, saatana. Kyllä. Joo, on varmaan taas tosi kahtumisen arvoinen video. Eli eiköhän lopeteta näihin kuviin ja tunnelmiin.